Ihanaa vuoden ensimmäistä päivää. Mä koitan tästä taas muistutella itselleni, että näkkileipä on se kevyempi vaihtoehto. Mä tykkään siis näkkileivästä. Ja sit koitan muistutella, että kourallinen vihanneksia joka aterialla. Se olisi semmonen hyvä lähtökohta. Ja teetä. Mun pitää heti kertoa teille tänä aamun pieni kiva tehtävä, koska mun mielestä se oli niin osuva. Eli mä en muista mikä se oli nimeltään, mutta mä laitan sen teille tähän. Mutta se oli siis, että laitetaan musiikki soimaan, yksi kappale, ja sen musiikkikappaleen ajan siivotaan, raivataan jotain kohtaa, eli noin 3 minuuttia, ja siinä se. Sen voi toki käyttää sen ajan myös vaikka venyttelyyn, tai johonkin muuhun. Mä otan sen tehtävän, koska mä en muista enää mitä siinä oli, mutta mä heti innostuin tosta, että nyt kun mä oon päättänyt, että mä laitan pois sen yhden tavaran päivässä tai useamman, niin tämähän sopii oivallisesti siihen. Ja te, ketkä muutenkin niin haluatte niin karsia tavaraa, niin tämähän voi ottaa ihan joka päivälle käyttöön. Ei tarvitse tehdä mun muita hömpötystehtäviä, mutta mä nyt ainakin niin ajattelin, että mä kokeilen tällaista ja alan tänään jo katsomaan kaappeja, että mitä siellä näyttää. Saattaa olla, että menee kyllä enemmän aikaa kuin yhden kappaleen verran. Mutta nyt aamupalalle. Tänään on tullut vietettyä tällaista rentoa aamua tässä niinku käsitöiden tai käsityön ja TVn parissa. Mä oon nyt jo aamupalan ja nyt niinku lounaan näköjään syönyt tässä ihan samassa asussa. Mulla on tässä hodareita. Eli ihan nakkia, sipulia, ketsuppia, majoneesia ja kuivattua sipulia. Mä en muista, että milloin mä olisin viimeksi niin kuin istunut yöpaidassa vielä 2:30 ja neulonut. Mutta tässä on nyt tässä samassa kohtaa niin kuin mennyt jo aamupala, kahvi, lounas ja kohta on niin kuin päivällisaika. Me ollaan katsottu Timon kanssa tuollaista hömppäleffaa tossa ja mulla alkaa nyt olemaan näistä parafernaliasukista niin kuin resori valmiina ja leffa kestää vielä jonkun aikaa, niin sitten mä lähden suihkuun. Timo kulkee nyt noissa rikkinäisissä sukissaan, niin mun on nyt pakko kaivaa täältä joku. Tässä olisi varmaan hyvät sukantekeleet. Nämä on vähän tämmöistä löysää neulosta, mutta nämä on melkein valmiit. Mä teen nää Timolle valmiiksi. Yes. Tiedättekö yhden asian, mikä mua ärsyttää? Mä oon joskus aikaisemminkin muistaakseni puhunut tästä asiasta, mutta en varmaan niin kuin näin painokkaasti. Kun on niin kuin nykyään monia sanoja, mitä ei enää saa sanoa. Mun lapsuudessa oli nokikolari, oli mustapekkakortit ja puhuttiin eskimoista. Sitten oli semmoisia sanoja, mitä mä nyt en viitti edes niin kuin sanoa, mitä n-alkuisia, mutta millä ei tarkoitettu mitään pahaa, mutta mitkä oli niin kuin yleisessä käytössä ja nykyään niitä ei enää saa käyttää. Ja sitten on paljon niin kuin ammatteja on muuttunut sellaisiksi niin kuin unisex-malliksi, että ei enää niin kuin tavallaan ole joku mies, vaan on joku muu, on joku henkilö, on esihenkilö, joku muu tällainen. Ja tällaisia kaikkia asioihin meidän vaan täytyy tottua. Mutta sitten sukat. Edelleen kuulkaa. Sukat on niinku miesten sukkia ja naisten sukkia. Siis niinku sukkamallit, tiettäkö? Milloin tää niinku loppuu? Et tästä voisi nyt kyllä joku ottaa vähän koppia. Mulla on jäänyt monet niinku kauniit, esimerkiksi Novitalla on tosi paljon niinku kauniita sellaisia sukkabokseja, mitkä olisin tilannut, mutta ne loppuu koko 41. Ei mitään asiaa niinku meikäläisellä. No totta kai voi niinku jatkaa niitä sukkia, mutta siellä on lankaa vaan niinku siihen asti. Kyllä niissä nyt saattaa tulla, en tiedä, mulla ei ole kokemusta, koska ne on blokkaantunut mun niinku valikosta saman tien, kun mä oon nähnyt. Ja monet mallit kuitenkin on niinku sillä, että ne on suunniteltu naisille tai on suunniteltu miehille. Ja mä ajattelin, että nyt mä niinku täällä omassa niinku kanavallani voin ainakin niinku nousta barrikaadeille tämän asian puolesta. Mä kuulun siis Facebookissa tällaiseen pitkien naisten ryhmään, toimin ylläpitäjänä siellä. Ja siellä on jäseniä tosi paljon. Ja monella on myös isokokoinen jalka. Niin minkä takia meillä on niinku villasukat kategorisoitu niin, että siis villasukkien mallit, että ne on niinku erikseen naisille ja miehille, ja oletuksena, että naisten jalka on pienempi kuin 41 tai korkeintaan se 41. Oletteko te ajatellut tällaista asiaa? Mua ärsyttää.
Mua ärsyttää tämä asia niin kuin suunnattomasti. Koska sitten se on aina niin kuin oma juttunsa lähtee itsestä sukkaa, niin kuin sukkamallia niin kuin suurentamaan. Toki voi niin kuin ihan vaan tehdä mittaa lisää tai tehdä yhden kuviokerran lisää, mutta lähtökohtaisesti se asia. Tiedättekö, tämmöinen paasaus nyt tähän tammikuun 1. päivään heti. Mutta haluan vaan niin herätellä ihmisiä ajattelemaan, että jos mun täytyy tottua niin monenlaisiin uusiin sanoihin, niin miksei sitten niin myllätä tällaisia niin syvässä olevia niin tottumuksia. Et miksi? Mutta tiedättekö, mä saan varmaan iltaan mennessä vaatteet päälle ja ehkä hiuksetkin laitettua. Nyt mä aloin vaan, mä tässä niin pysähdyin jonottamaan ton niin kylppärien, mä pääsin laittaa hiukset, mutta aloin samalla neulomaan näitä sukkia. Nämä on tehty siis Vikingarnin Raggen langasta. Eli tässä on 70% superoasvillaa ja 30% nailonia, eli aika tällaiset niin kuin hyvät vahvikkeet. Mutta mä huomasin nyt, kun mä olin ekan puolen tehnyt, että mä en ole tehnyt tähän niin kuin vahvistettua kantapäätä ollenkaan. Ja kun tuo mieheni aika tehokkaasti kuluttaa näitä sukkia, niin mä mietin, että pitäisikö mun nyt riistää nämä toi kantapää tosta ja tehdä siihen vahvistettu kantapää ja sitten niin kuin tehdä uudestaan, vai tekisinkö vaan nämä valmiiksi, koska nämä nyt tulisi tästä aika vikkelästi. Taas toi sanonta. Jep. Mutta toisaalta sitten, niin kuin, jos nämä menee tosi nopeasti rikki, niin sitten ehkä harmittaa. Mutta ne on kyllä mennyt ehkä niin, en tiedä. Mä taidan tehdä nämä vaan valmiiksi tästä ja tehdä sitten seuraavia niin vahvikkeita. Tää on aika paksua lankaa, siis tää on tässä on niin 150 grammassa 225 metriä, eli siis niin 50 grammassa niin 75 metriä. Eli onko tää niin worsted vai onko tää vielä paksumpi tää lanka. Mutta ihan siis tosi niin miellyttävää ja silleen varsinkin semmosiksi sukiksi, mitä nyt pidetään vaan sisällä, minkä ei tarvi mahtuukaan mihinkään kenkään. Mutta toi nyt vähän askarruttaa toi kantapää. Mun täytyy vähän tutkailla, että mistä kohtaa ne sukkansa yleensä menee rikki. Mut nyt täytyy mennä laittaa hiukset, niin kauan toi kylppäri on vapaa. Tarkkailen nyt näitä sun sukkien. Näytäpä niitä toisen sukan pohjaa. Onko se sieltä? No, onko se niinku kantapäästä rikki kanssa? Ei, se ei ole rikki ollenkaan. Tää on nyt aika mystistä. Tää on se mun karkeampi jalkapohja. Niin, eli mun täytyy varmaan nyt sit riistää nää ja tehdä se kantapäävahvike tähän, koska ne on muuten heti rikki. Se voit laittaa nahkaa. Nahkaa pohjaa, niin. Mut kyllä tää nyt meni niinku riistohommiksi. Tämäkin. Kyllä mä nyt aion, en mä viitti semmosia sukkia sit tehdä, mitkä menee välittömästi rikki. Nämä on näköjään 4 puikot. Mikähän tässä on muuten puikkosuositus? 4,5. Joo. Noniin, mutta siis riistämme. Mä riistän siihen kantapäähän asti ja jos mä sitten teen semmoisen ristiin vahvistetun kantapään, niin mä en nyt vielä opettele, tiedättekö, sellaista mitään uutta kantapäätä, mennään nyt vielä vanhoilla. Mä ajattelin myös, että vaikka mä nyt suunnittelin jo niin kuin kauheasti, että mä alan tänään nyt siivoamaan eteisen kaappiin, mutta en mä nyt kuitenkaan, kun pyhäpäivä ja kaikkea. No en sen takia, mutta mä nyt vasta sain vaatteet päälle ja kohta on ilta ja mennään nukkumaan, niin ehkä ne nyt saa siivoilut jäädä tältä päivältä. Niin mä luulen, että kun mä lupasin niin kuin yhden tavaran laittaa pois joka päivä, niin tiedättekö mikä se yksi tavara on? Se on mun kalenteri, viime vuoden kalenteri. Mä nyt vaan, niin kuin mun täytyy siirtää vaan siitä semmoiset tarvittavat tiedot tuohon tämän vuoden kalenteriin, niin sit se on niin kuin homma hoidossa. Taas nyt et saa, oho, siellä oli jatkokohta näköjään langassa. Tehdään toi kantalappu tosta pois, niin sitten päästään jatkamaan sukkia. Että ei nämä nyt sit niin nopeasti tulekaan valmiiksi, mutta nämä on yhdet niistä keskeeräisistä. Niin
saadaan ehkä yhdet keskeneräiset valmiiksi. No niin, nyt se olisi niinku siinä. Sitten vielä toinen. Mulla on tosiaan tässä, mulla on näitä Laineen kalentereja, nämä on aivan ihania. Ja mulla jo vähän niin kuin tää silleen räjähti, että täällä lopussa on irtonaisia sivuja ja mulla ei oikeastaan ole täällä muuta, mutta kun silloin kun mä tein niin kerran viikossa näitä YouTube-videoita, niin mä vähän suunnittelin aina tänne etukäteen, että mitä mä minäkin päivän kuvaan. Nykyään mä kauheasti suunnittelen. Mä kuvaan sitä, mitä niin kuin pystyy tässä päivän mittaan kuvaamaan. Toki jos tulee semmoisia jotain ideoita, niin kuin nyt esimerkiksi tämä pieni kiva tehtävä ja jotain sellaista, niin niitä saatan laittaa ylös ja miettiä, jos tulee jotain kysymyksiä, mihin halutaan vastaava, niin ne mä laitan ylös, että mä muistan. Mutta mulla on täällä nämä keskeneräiset, nämä 36 keskeneräistä. Ja tähänhän on nyt muutama tullut lisää. Niin, mun täytyy nää siirtää, että mä unohdan, että montako keskeneräistä mulla on, ja mä varmaan sitten lisään tähän ne mitä olen nyt aloittanut tässä sitten sen jälkeen. Ja mähän silloin, kun mä näitä tein, niin mä sain silloin jo joitakin täältä valmiiksi. Niin ihan hyvä nyt. Hei, kuule Tiitus, nyt sä et voi viedä sitä, kun se on mamin tuosta langasta vyötä. Niin, ihan hyvä sitten niin kuin kirjoittaa puhtaaksi tämä. Ja mä luulen, että jotkut täältä, mitä mulla on tässä, niin mä saatan vaan kerta kaikkiaan niin kuin heittää pois. Esimerkiksi se kaulakääty, minkä mä olin tehnyt. Muistatte semmoisen, mikä oli semmoinen kiertynyt neule, mikä oli niin kuin 3 sellaista rinksulaa niin kuin kiersi toisiaan. Se oli kauhean kiva, mutta mä en usko, että mulla on siihen mitään käyttöä. Mä luulen, että mä tuun heittämään sen pois. Niin pitää katsoa, mitä täältä nyt sitten tulee jäämään, mutta mä siirrän nämä tästä kohta tuohon toiseen kalenteriin, jahka mä saan nämä langat, nämä sukat tästä riistettyä ja laitettu uudestaan alulle, niin sitten kun tuo koira tulee jatkuvasti tuohon, tiedättekö, käsitöitte päälle makaamaan, niin saa vähän tässä olla silleen varuillaan, ettei lähde sitten riistymään ihan millain sattuu. Tämä on muuten tosi ihanaa lankaa. Mä tykkään näistä Viking Arnin langoista. Nämä on pehmosia ja näistä on helppo neuloa. Nämä on mun mielestä, onko nämä tanskalaisia vai minkä maalaisia nämä? Alkaa aivastuttaa, kun pöly lentää. Mä luin tuossa äsken Facebookissa, kun oli niinku siitä, että kun on niin hirveästi ammuttu raketteja ja niin kuin meteli on ollut, mutta me kyllä päästiin aika vähälle. Kai se on vähän niin kuin, vaikka ollaan samalla asuinalueella, niin kuitenkin niin kuin eri puolilla on vähän erilaista. Että kun mä tosiaan pelkäsin sitä, että miten Cesar pärjää, mutta tosi hyvin meni. Et vähän pelkäs, mutta ei siis silleen pahasti. Nyt mennään vielä tonne ja sitten lähti. Noin, nyt mä nostan ne takas puikoille. Jos mä vielä löydän ne puikot, mihin ne nyt meni. Onko ne sun alla, Tiitus? Onko mammin puikot sun alla? Tiitus, väistäpä nyt. Onko mammin puikot siellä? Tää ei ole todellista. Ei. Mihin ne jo? Onko ne Cesarin alla? Cesar, onko sä mammin puikkojen päällä? Ei. Nyt ne puikot katossa. Mä teen yhden kerroksen nyt tähän kokonaan. Että menee kaikki silmukat oikein päin. Mulla menee aina tossa, kun mä nostan silmukoit uudestaan. Hei! Shh. Niin menee väärinpäin näitä silmukoita. Niin et saa sitten niinku oikein päin kaikki. Niin sit pääsee aloittamaan sitä kantapäätä. Tässä oli aika paljon silmukoita. Tässä oli siis 26 silmukkaa. Eli jos olisi 4 sukkapuikolla, niin 13 silmukkaa per puikko. Niin mun mielestä se on aika paljon ollut näin paksun langalla. Mutta en mä tiedä. Ihan hyvät näistä nyt näyttää tulevan. Nyt vaan tehdään.
mukaan tehdään tämän mukaan. Samalla tulee varmistettua, että tulee molemmat langat mukaan, ettei tule vaan puolet silmukasta. Nämä on tällaiset mun mielestä kyllä kivat, nämä on tämmöiset syksyn väriset sukat. Mun mielestä nämä on ihania värejä. Vaikkei tällaiset murretut värit niin kuin ei ole mun värejä, mutta nämä on silti kauniita. Mutta mä ajattelin, että mä nyt katon vähän noita ja siirrän johonkin kohtaan nuo keskeneräiset käsityöt, niin mä pystyn niitä sitten seuraamaan. Ja sitten mä kirjoitan nyt tänne bingoon sen 1 tavara päivässä pois. 1 tavara per päivä. Tää laitetaan kiertoon. Noin. Tuo kalenterikin menee kiertoon, kun se menee paperikeräykseen. Nämä kannet ei kyllä varmaan niin kuin mene. Mulla täällä muuten viime vuoden bingo. Mähän en vissiin niin kuin saanut yhtään. Mä en vissiin saanut yhtään bingoa. Ei kun sain. Ainakin yhden. Tapasin ystäviä. Tuli 1000 tilaajaa YouTubessa. Pidin päiväkirjaa. Mä oon täällä ruksannut, että aikaa valokuvaukselle. En mä tiedä, otinko mä niin paljon kuvia, mutta yhteinen hetki Timon kanssa kerran viikossa. En mä tiedä, käytiinkö me ihan kerran viikossa, mutta käytiin kuitenkin säännöllisesti. Niin joskus käytiin 2 viikossa. Mutta kirjoitetaanpa nämä nyt sitten täältä talteen. Täällä on paljon tällaisia ihan valkoisia sivuja kokonaan. Ehkä mä laitan kuitenkin sellaisella sivulla, missä on rivit. Niin nämä kaikki mun keskeneräiset työni. Eli 36 työtä. Ja sitten mä mietin, että mitä mä oon nyt sitten aloittanut sen jälkeen. Keskeneräiset. Mä oon aloittanut sen jälkeen nyt noi parafernalia-sukat. Mä otan ne tähän nyt ykköseksi. Parafernalia-sukat. Sitten mä oon aloittanut sen 3. kotipeiton. Kotipeitto, pinkki. Sitten mulla on ne kesken ne jämälankasukat. Mä en enää sit pysynyt tahdissa, kun äiti tuli tänne ja alettiin tekemään niitä yhteisneulontasukkia, niin jäi nämä jämälankasukat jäi jalkoihin. Mun mielestä ei ole muuta. Nämä 3 juttua on tullut. Vähän semmoinen ikävä nyt tommoinen epätasaluku, että 39, ettei ole 40, mutta ei tällä asialla nyt voi mitään, koska nyt on tammikuu ja startit on tammikuu, niin nyt ei aloiteta mitään uusia. Mutta sitten täällä on tosiaan Miljan Mekko. Sitten on äidin vaaleanpunaiset sukat. Mikähän nämä on? Miten mulla ei nyt mikään kello ei nyt helähdä yhtään. Mä muistin yhtään, että mitkä ne on jo. Sitten on kotipeitto. Se, minkä mä oon luvannut lahjaksi jollekulle teistä. Sitten on se äidin neule. Sitten on siiveniskuja. Eli se islantilaisneule. Sitten palmikkosukat. Nehän on ollut tässä nyt mulla työn alla. Sitten on se 8 ystävän. 8 ystävän paita. Se Pauliina Liljan lankakaupan Pauliinan ohje. Sitten
Sitten on tosiaan se kaulakääty, minkä mä nyt kyllä aion. Sitten kun mä nyt se jossain tulee mua vastaan, niin mä heitän sen pois. Siinä ei olisi paljon lankaa, että sitä ei tarvitse niin kuin silleen harmitella. Sitten on jämälankapeitto. Joku paukuttaa raketteja. Jämälankapeitto. Sitten on se korianderneule. Se on meidän Jesselle. Sitten Ellin säärystimet. Ne on tuossa edennyt jonkun verran. Ja sitten oma V-aukkoneule. Pitkä neuletakki. Se on semmoinen, mitä mun ei tekisi vielä edes koskee, mutta en mä tiedä. Kaipa se vaan täytyy niin kuin sieltä jossain kohtaa ottaa ja tehdä sille jotain. No sit se piparitoppi. Isoäidin neliötakki. Ja hei, isoäidin neliöistä tuli mieleen, siis mä näytin Timollakin tänä aamulla, siis näin aivan ihanan mallin siis lämpöpeitosta, mikä oli tehty isoäidin neliöistä. Ja mä ihan otin siis kuvakaappauksen siitä, mä laitan teille sen tähän. Niin siinä oli tehty siis niin, että siihen oli joka päivän lappuun oli huomioitu niin kuin päivän alin ja päivän ylin lämpötila. Ja siinä oli siis värikartta, totta kai pitää olla värikartta, mutta se oli näkyvissä siinä ja mun mielestä se oli kiva, koska mulla on aina jotenkin siihen kaatunut. Mä oon niin useampana vuonna jo ajatellut, että mä haluaisin sellaisen tehdä. Mutta siinä oli tehty mun mielestä siis niin kuin 4 kerrosta siihen isoäidin neliöön. 2 pienintä kerrosta oli tehty, niin kuin kummalla ne nyt oli tehty alimmalla vai ylimmällä lämpötila, mutta kuitenkin, niin kuin, että se kertoi päivän alimman ja päivän ylimmän lämpötilan se yksi lappu. Ja niitä oli 365 lappua, se oli aivan ihana se peitto. Mä laitan sen kuvan teille tähän, toivottavasti niin kuin se, joka sen oli laittanut, niin ei nyt loukkaannut, mutta mun mielestä se oli niin kuin sellainen muistutukseksi niin kuin mullekin, että joskus mä haluaisin sellaisen tehdä. Ja toi oli mun mielestä, kun sitähän on niin kuin monenlaisia ollut, että on ollut niin kuin neulottuja, jotka on tehty niin kuin 1 tai 2 kerrosta niin kuin päivässä, ja toki nekin on kauniita, mutta mun mielestä tuolla isoäidin neliö, niin se oli niin kuin tosi kaunissa toteutus. Niin pistää kyllä kutkuttamaan. Eli isoäidin neliötakki, mutta sitähän ei voi kesken vuoden aloittaa, että se täytyisi olla, niin kuin, että se on sitten aikaisin tai niin kuin vuoden päästä. Silloin ei saa olla mitään semmoista niin kuin startitonta tammikuuta. Ellin hihahuivi. Joo, nyt kuulemma täytyy alkaa syömään, jatkaa sen jälkeen. Mun oli tarkoitus äsken tulla tähän kävelemään, mutta koira tänkeesi tähän, mutta laitoin päälle ihan hiljaiselle tämän maton, niin toinen koira ihan nätisti niin käveli tässä matolla, mutta toinen putosi raukka kyydistä, mutta ei ollut luja vauhti, koiria ei satutettu tässä testissä. Mutta mä ajattelin nyt suorittaa sen pienen kivan tehtävän, laittaa sen musiikkikappaleen ja kävellä sen tahdissa, koska en ole tänään vielä kävellyt juurkaan, mutta kun tässä kotona on nytkin, mutta tässä kävelymatolla, mä kyllä tosin aion mennä koirien kanssa hetken päästä pihallekin, tai tuossa reilun puolen tunnin päästä, mutta nyt mä myös niin kuin aion käydä nämä loput keskeneräiset läpi teidän kanssa tässä samalla, kun mä kävelen. Ainakin mä yritän, katsotaan onnistuuko se. Ei laita kauhean lujaa, että mä kykenen 2 tehtävää samaan aikaan. Mihinkähän mä jäin? Mä jäin varmaan tuohon isoäidin neliötakkiin. Ja sitten oli toi Ellin hihahuivi. Ja sitten oli vauvan isoäidin neliöpeitto. Sitten oli noin eli noi oli varmaan nimeltään lörppäsukat, mitkä mulla oli, koska ne on vähän sellaiset lörpähtävät. Sitten liilat palmikkosukat. Isoäidin sukat, eli niissä oli siinä varressa niitä isoäidin neliöitä. Sitten vaaleapunaiset palmikkosukat. Koita samalla niin miettiä, että mitkä hänenkin oli, mutta joo, kyllä mä varmaan muista. Pöllöneule, sipeleneule, haitarihuivi, Ellin mustat sukat,
Klarna-neule, Broken Seeds-sukat, Arabia juhlapeitto, Dyyni messuneule, Maarit Oon vaaleapunaiset sukat, vihreät vaaleapalmikkosukat, vaaleapunainen pipo, palaklaava, sen mä varmaan kans niinku vaan heitän pois, koska mä oon sitä niin vähän tehnyt ja mä luulen, että siitä ei tule yhtään mitään. Sitten se Mimosa Kluts, mä muuten näin lankamaailmassa nyt kun mä kävin, niin mä näin siellä. Mimosa Kluts oli tehty sellaisesta vähän semmoisesta niinku froteenomaisesta kuteesta mun mielestä jostakin. Oli tosi kivan näköinen siinä niinku näyteikkunalla lähes. Sitten oli toi Daring T-paita ja sitten tummasininen paksu neule. Niin siinä oli kuulkaa kaikki keskeneräiset. Nyt mä laitan jonkun musan soimaan, koska YouTube ei tykkää musiikista tai poistaa ne mainosasetukset sitten, niin en laita YouTubeen päälle yhtä aikaa, mutta kello on jo tosiaan tulee 5:30 ja mä en ole tänään vielä tätä postannut, niin mä laitan nyt tämän sitten julkaisen jahka saan käveltyä ja nähdään sitten taas huomenna. Huomennahan on sitten ihan arkipäivä ja normaali kuskaukset alkaa huomenna. Tänäänkin on vähän sillä arkiastunut kuvioon tuossa läheisten kanssa viestitelty ja pienet itkutkin jo itkasin tuossa. Tosin ihan niinku onnenkyyneliä ja sellaista se elämä on tänäkin vuonna. Mut nähdään huomenna. Heippa!